Onks sulla kellaria? Jos on, niin tää on varmasti tuttu juttu. Seinät tuntuu jatkuvasti vähän viileiltä ja kosteilta, vaikka ulkona olisi kuinka hieno päivä. Se on tosi yleinen vaiva, mutta mikä ihme sen oikein aiheuttaa? No syy on fysiikassa. Tätä kutsutaan kapillaari-ilmiöksi. Ja helpoin tapa ajatella sitä on kuvitella talouspaperin pala, jonka kulman dippaat veteen. Mitä tapahtuu? Vesi lähtee kiipäämään paperia pitkin ylös, ihan kuin uhmaten painovoimaa. No, sun talon perustukset ja seinät tekee ihan samaa. Ne imee kosteutta maaperästä kuin sieni. Ja juuri tämä on se monien kosteusongelmien todellinen alkusyy. Mutta mietipä tätä. Sen sijaan, että me yritettäisiin vaan jotenkin tukkia sen veden reittiä, mitä jos me voisimme yksinkertaisesti käskeä sitä kääntymään takaisin? Kuulostaa vähän sifiltä, eikö? Mutta tämä ajatus muuttaa koko pelin. Ja tälle teknologialle on nimi, elektroosmoottinen kuivaus. Se ei ole mitään perinteistä vesijäristystä, vaan jotain paljon fiksumpaa. Katsotaanpa tarkemmin, miten se oikein toimii. Eli elektroosmoosi, tai lyhyemmin EOP, hyödyntää pohjimmiltaan ihan perusfysiikkaa. Ja mikä tässä on parasta? Ei kaivamista, ei rakenteiden purkamista. Järjestelmä lähettää seinän sisään tosi heikkoja sähköimpulsseja, jotka ikään kuin käskyttää veden liikkumaan oikeaan suuntaan, eli pois sun seinästäsi ja takaisin sinne, mistä se tulikin, eli maaperään. Todella yksinkertaistettuna homma menee näin. Järjestelmä kääntää sen veden luonnollisen virtauksen ihan päälle päin. Se muuttaa vesimolekyylien sähköstä varausta, ja sen takia ne ei enää kiipeäkään ylöspäin seinää pitkin, vaan ne valuvat kiltisti takaisin alas. Lopputuloksena kosteuden nousu seinässä loppuu kokonaan, ja koko rakenne pääsee vihdoin kuivumaan kunnolla. On kuitenkin tosi tärkeää ymmärtää, että tämä on erikoistyökalu. Se on suunniteltu nimenomaan huokoisille kiviperäisille materiaaleille, just niille, jotka kärsii siitä kapilaarinoususta. Puurakenteisiin se ei siis sovi, mutta betonille, tiilelle ja harkkoseinille se on ihan täydellinen ratkaisu. Okei, tämä kuulostaa nyt tosi hienolta teoriassa, mutta toimiiko se oikeasti? Nyt on aika siirtyä puheista todisteisiin. Katsotaan, mitä tiede sanoo asiasta. Eli kyseessä ei todellakaan ole mikään uusi ihmekeksintö. Elektroosmoosia on käytetty ja tutkittu jo vuosikymmeniä. Se on siis pitkään testattu ja luotettavaksi todettu menetelmä, ei mikään eilisen päivän juttu. Ja mikään ei havainnollista tehoa paremmin kuin kunnon esimerkki tosielämästä. Ja otetaan heti haastava kohde. Vanha historiallinen rakennus. Ja katsokaa näitä lukuja. Tässä on tulosostoja ihan tuoreesta vertaisarvioidusta tutkimuksesta Istanbulista. Ennen järjestelmän asennusta seinien kosteus oli melkein 15%, siis todella märkää, mutta vain 9 kuukautta myöhemmin alle 3%. Siis pudotus on aivan valtava. No, jos teknologia kelpaa historiallisiin aarteisiin, niin miten on vaativien insinööriohteiden laita? No, kyllä kelpaa. Yhdysvaltain armeijan insinöörijoukot, jotka on tunnettuja todella tarkoista standardeistaan, ovat tutkineet tätä menetelmää todella perusteellisesti. Ja tässä on lisää dataa, joka puhuu kyllä puolestaan. Oli kyseessä sitten metrotunneli, massiivinen pato tai sulkuportit, tulokset on aina samansuuntaisia, kosteus vähenee dramaattisesti. Esimerkiksi Trinityn padolla tihkuminen saatiin loppumaan ja seinä kuivaksi vain 15 viikossa. Jos se toimii siellä, se toimii melkein missä vain. Totta kai tällainen teknologia herättää kysymyksiä, joten käydään seuraavaksi läpi muutama yleisin kysymys ja puretaan mahdolliset epäilykset saman tien. No, se kaikista yleisin kysymys. Kuinka nopeasti tämä oikein toimii? Onko tämä joku pikafiksi vai pitkäaikainen projekti? Vaikutus alkaa melkein heti, mutta rakenteen täydellinen kuivuminen vie tietysti aikaa. Muutamassa viikossa suunta on jo oikea ja parin kuukauden päästä muutoksen voi usein jo ihan silmämääräisesti havaita. Se lopullinen tasapaino, jossa rakenne on vakaasti kuiva, saavutetaan tyypillisesti 0,5 vuodesta 3 vuoteen. Se riippuu ihan seinän paksuudesta ja materiaaleista. Sitten se toinen erittäin tärkeä kysymys. Mitä tapahtuu niille vaurioille, jotka se kosteus on jo ehtinyt aiheuttaa? Tämä on ehkä se tärkein juttu ymmärtää. Ajattele EOPtä vähän kuin sateenvarjona. Se estää sua kastumasta enempää, mutta se ei kuivaa niitä vaatteita, jotka on jo märät. Ihan samalla tavalla EOP pysäyttää kosteuden tulon, mikä on se kaikkein tärkein ensimmäinen askel. Mutta se ei maagisesti korjaa jo syntyneitä halkeamia tai poista hometta. Ne vauriot pitää korjata erikseen, sitten kun se ongelman lähde on ensin saatu tukittua. Ja sitten puhutaan rahasta ja vaivasta.
Jo vuonna 1998, siis vuosikummenia sitten, Yhdysvaltain armeija totesi tämän ihan selvästi. Tämä menetelmä on huomattavasti edullisempi ja paljon vähemmän häiritsevä kuin perinteinen salaojaremontti. Ei siis pihan mylläämistä, ei viikkokausien tuomaata. Asennus tapahtuu siististi sisäpuolelta ilman, että talon käyttöä tarvii keskeyttää. Jos tästä kaikista pitäisi tiivistää yksi juttu, se olisi tämä. Elektroosmoosi on tieteellisesti todistettu kajoamaton ja tehokas tapa katkaista se jatkuva kosteuden kierre perustuksista ja seinistä. Piste. Ja tämä jättääkin meidät miettimään. Me ollaan totuttu siihen ajatukseen, että kosteusongelmien korjaaminen on likasta, kallista ja raskasta hommaa. Mutta ehkä tulevaisuuden tehokkain työkalu ei olekaan kaivinkone, vaan näkymätön voima, joka työskentelee hiljaa seinien sisällä.